Jo mä mietin, kuinka mä katsastin. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Yhteistyössä. Tervetuloa Lukko TV-sottelun jälkeisen lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyi kotijoukkojen voittoon. Mä olin 3-2 jatkoajalla. Otan vielä surkkoon päävalmentaja Ari Pekkaselin kommentin ottelussa. Kiitos, onnittelut Lukolle ja Ristolle myöskin kahdesta sarjapisteestä. Ja, pelihan oli hyvä tasoinen. Ei mitä kukaan saanut missään ilmatteeksi. Siellä oli 3 teemaa. Tämä peli isompaa, niin pelin alku, erityisesti tämä perinteinen 10 minuuttia, niin mielestäni onnistuttiin siinä. Tietysti miten kovan paikkaa tultiin. Toinen asia, että oltiin kärsivällisiä vaikeilla hetkillä. Ja kolmas oli sitten, että yritetään kaikki ihan tosissaan. Ja kyllä me kaikki ihan tosissaan yritettiin. Sillä piste. Kiitos. Kiitoksia. Kotijoukko Paulata Risto Duffa, onnittelut voitosta. Kommentit ottelusta. No joo, niin on todella tyytyväinen, että voitettiin. Mä pidän TPS ihan sarjan haastavampina vastuksena. En tiedä, että tässä on vielä tämä paikallispelin asetelma, joka omat kiekulansa. Meillä on pelien sisällä suorittaminen tasaisuuden haasteita, vaikka pisteitä on pystyttykin keräämään. Tämä oli paras peli pitkään aikaan siinä suhteessa. On hyvä joukkue, kun TPS on, niin se ilmeisesti motivoi myös voimakkaasti meidän pelaajia. Nähtiin semmoista lukkohokia, mitä sen parhaimmillaan on. Helpolla ei päästä tänään ja kaikki tiedetään lopputulosta. Loppujen lopussa olisi voinut olla kuin päin tahansa. Nyt se oli meidän kannalta onnekkaampi näin päin. Loukkaantumisten kanssa ollaan kovilla kyllä, että siinä pitää Eetu Koivistoiselle nostaa hattua, että Kelli loukkaantuu ennen ja Eetu sitten siihen vaan paikalle.